Ferrari aloittaa punnerruksella käsin seisontaan ja tekee siihen vielä tuon koko käännöksen. Ja jatkaa tähän tuohon kulmanojaan. Kaunis aloitus. Tässä tuo sama liike, minkä myöskin romanialainen tekee puomilla, mutta Ferrari valitettavasti epäonnistuu siinä, eli koko kierteellä kerävoltti taaksepäin. Mutta siitä tuli tuo 80 vähennys. Ja horjunta jatkuu, eli nyt katsotaan kuinka hän saa kasattua itsensä tämän sarjan suorittamiseen. Siinä eteen perhonen ja aika vaikea lammashyppy siihen perään. Taaksepäin kerävoltti, pientä epävarmuutta havaittavissa Vanessan suorituksessa. Siinä kuitenkin kaunis alastulo. Kaksosvoltti taittain taaksepäin, mutta siinä jäi kyllä jossiteltavaa. Saa nähdä kuinka käy Italian pronssimitalimetsästyksen kanssa. Ferrari oli 2 vuotta sitten Volosissa erittäin tärkeä voimistelija tuossa Italian joukkueessa nostamassa joukkuetta tuonne kultamitaleille. On ottanut 2 kertaa Euroopan mestaruuskilpailussa peräkkäin 4 ottelussa kultaa. Viime syksynä MM-kilpailuissa 4 ottelun pronssimitalisti, eli kova nimi, vaikka ikä on vasta 17 vuotta. Ferrarin kilpailusarjat eivät ehkä ihan vielä ole siinä parhaimmassa terässä. Osa voimistelijoista varmaan